Katsokaa tuossa vasemmalla tuota aitaa, tuota metalliaitaa. Se on semmoista, mitä on käytetty, niin kun on hiekakentälle rakennettu lentokenttä. Ne on näistä tämmöisistä levyistä rakentanut sellaisen kiitoradan. Niitä näkee Aunuksessa siellä. Oli sodan aikana se Nurmoilan lentokenttä ja eri puolilla nyt ne on tämmöisessä rauhanomaisessa käytössä. Kato niin, se on silleen muistomerkillä laitettu mun kukaan. Minä pitäisin joku alku. Niin kuin sä sanoit, että se on ihan lähellä, nyt se on tuolla, ja sanoit, siinä on 0.5 kilometriä vielä. Voisit käydä katsomassa. Ja kun siellä on semmoinen, niin onko se passivikauppa tai tuota, näitä ryhdyrästejä siellä. Me kävellään sinne ja mennään bussilla sitten, kierretään no tuolta. Niin, se elee. Se vaan niin kuin toinen neuvo.